Mä huomasin, että sä koristelit äsken aika kovalla urakalla tuossa oksia, niin mitäs siinä oksassa pitää oikein olla? No, varmaan näitä koristeita nyt pitäisi olla. Joo. No mitäs koristeita sä oot laittanut näytäksesi? No, yhden tämmöisen paperin siivun tähän ja 4 tämmöistä höyhentä tällä hetkellä. Joo. Ja ketä sä aiot nyt tällä oksalla virpoa? Mä oon joskus kokenut virpomista, se ei ole oikein mun juttu, mä en mennä näin. Koska mä oon ollut siinä, se ei ollut mun. Ei ollut sun juttu. Ei ollut. Ei. No annatko sä ton oksan äitille sitten tai isille, kun meet kotiin? No, mietitään sitä.